Pressovac-robottikamera on kehitetty erityisesti ilmanvaihtokanavien tutkimiseen. Kääntyvää kamerapäätä ja vaunua ohjataan joystick-ohjaussauvalla. Vaunu on varustettu 2 kameralla. Etukamera antaa terävän värikuvan ja takakameran mustavalkokuva auttaa peruutettaessa. Ohjauspaneelin värimonitori on 7-tuuman LCD-näyttö ja kuva voidaan siirtää myös ulkopuoliseen televisioon tai monitoriin. Kanavien ja työn laadun dokumentointia varten kameralaitteisto tallentaa videokuvan ja äänen digitaaliseen muotoon ja tiedostot voidaan siirtää mukana tulevalla muistikortilla toiseen tietokoneeseen. Työn aikaista kommentointia varten laitteisto on varustettu mikrofonilla. Kun laitteiston virta kytketään, syttyvät kameravaunun valot. Tämän jälkeen kytketään monitorin virta ja DVR-tallentimen virta. Kameran videokuva tulee näyttöön, kun tallentimen kaukosäätimen nuolinäppäiden avulla valitaan näytön valikosta Record Setting ja edelleen Video Line in Rec. Nyt vaunu voidaan ajaa kanavaan. Vaunun kulkunopeus on valittavissa ja kulkusuunta voidaan määrätä ohjaussauvasta. Sama ohjaussauva ohjaa kamerapäätä, kun vaihtopainiketta painetaan. Sauvan taka-asento kytkee videokuvan takakameraan. Videokuvan tallennuksen ohjaus tapahtuu tallentimen kaukosäätimestä. Tallennus aloitetaan REC-painikkeella ja pysäytetään STOP-painikkeella. Jos mikrofoni on kytketty, tallentuu ääni videotiedostoon. Tallennettuja tiedostoja voidaan katsoa seuraavasti. Siirry päävalikkoon painamalla 2 kaukosäätimen Stop-nappia. Valitse nuolinäppäimellä Video Files OK. Valitse My Records-kansio OK. Valitse haluamasi videotiedosto nuolinäppäimillä ja aloita toisto Play-pause-näppäimellä. Videolta on mahdollista tallentaa pysäytyskuva painamalla REC-nappia, kun toisto on keskeytetty. Kun haluat lopettaa toiston, paina Stop-näppäintä. Päävalikkoon siirrytään painamalla Stop-näppäintä 2. SD-muistikortti voidaan irrottaa tallentimesta. Laitteen virta pitää ehdottomasti katkaista muistikortin irrottamisen ja asennuksen ajaksi. Muistikortti asennetaan USB-adapteriin, jolloin tiedostoja voidaan käsitellä tietokoneella esimerkiksi Movie Maker-ohjelmalla. Kameralaitteistoon voidaan liittää myös pieniä kanavia varten suunniteltu käsikamera.